Se on J-pelaaja. Hyvää itsenäisyyspäivää ja kiitos 2000 tilaajasta. Mä halusin tehdä tämmösen pienen nopeen kiitosvideon teille jokaiselle, joka näitä jaksaa katsella näitä videoita ja on tilannut ja kommentoi ja sun muuta semmoista. Ja ajattelin, että tässä samalla kun mä kuluttelen aikaa tässä pelissä, niin mä voin tehdä tämmösen teille. Mitä kanavalla on tulossa ja mitä muuta touhua tässä on. Eli tällä hetkellä me nyt pelataan ainakin tätä Amarcaria ja GTAta. Ehkä sitten kun Wintercar tulee, pelataan sitä, jos se ei ole ihan paska, ikinä ei tiedä. Ja jatketaan GTAta, tosin tällä hetkellä se ei taas vittu toimi, ei sitten pätkääkään. Mutta se on taas mun ongelmani, ei teidän. Ja GTA:ssa nyt on mahdollista tehdä paljon muutakin kuin vaan sitä poliisimodia. Mutta ongelma on se, että jos haluaisin onlineissa pelata, niin sitä täytyy modi poistaa. Ja jos taas haluaa sen jälkeen pelata poliisina, niin täytyisi taas asentaa ne uusiksi. Et se on oma säätämisensä aina. Jatketaan nyt ainakin kanalan seikkailuja vielä jonkin aikaa. Online on tietysti aina ihan mielenkiintoinen kanssa. Ja miksei myöskin ihan tarinakin, eihän sekään ole poissuljettua. Mä halusin pelata myöskin Need for Speedia uutta Unbound. Onko se Unbound? No kuitenkin. Tässä mielenkiinto loppui viäkkiä siihen, kun ne pisti ne sarjakuvamaiset tavut sun muut siihen, vaikka ne nyt osittain saakin pois päältä, niin totta. Ei ihan kiinnosta nyt pelata sitä. Toki mä nyt tällä hetkellä kerkeekään, kun pitää tuon GTA:n kanssa painia. Sinänsä hauska, että mä nauhoitin videon eilen siitä. Ja sitten 2 tuntia myöhemmin piti alkaa ottaa screenshottia thumbnailiin, niin se ei enää toiminutkaan. Mikään ei muuttunut siinä aikana, mitään ei päivitetty. Mitään ei lisätty, ei mitään modia, ei mitään ei poistettu. Kaikki on tietokoneessa ja siinä pelissä niin kuin aiemminkin, mutta se ei vaan enää lataa sitä. Et ihana peli, ei voi muuta sanoa. Niin kuin ei olisi tässä itsenäisyyspäivänä muuta tekemistä kuin soolata sen kanssa, mutta nyt on mitä se on. Ja jos teillä nyt on joku peli, mitä te haluatte nähdä kanavalla, niin aina saa ehdottaa tietenkin. Se ei tarkoita kyllä sitä, että mä sitä pelaan välttämättä, mutta kaikkihan on mahdollista. Mutta tosiaan joo, kanava kasvaa tällä hetkellä kovaa vauhtia. Kiitos siitä teille jokaiselle. Olisi mahdollisuus jo rahaakin saada kanavasta ja liittää YouTuben kumppaniohjelmaan, mutta en oo siihen vielä liittynyt. Mä luulen, että tällä hetkellä tois vaan lisää vaivaa mulle verrattuna siihen rahaan, mitä siitä saisi. Että se ei ole vielä sen arvosta. Se säätäminen. Ehkä sitten ensi vuoden puolella toivotaan. Että jos on kirjanpitäjiä tai tilitoimistossa töissä olevia ihmisiä, niin vinkkejä saa antaa, että miten sekin kannattaa hoitaa, mutta ei se ole, se ei ole nyt tämän hetken ongelma. Luojan kiitos. Mutta kiitos nyt jokaiselle tilaajalle, uudelle vanhalle ja tulevalle tilaajalle. Kiitos kun jaksatte katsella videoita. Kiitos kun tykkäätte niistä. Kiitos kun jätätte kommentteja. Se aina auttaa jaksaan tekemään videoita. Piristää kummasti ja motivoi tekemään lisää. Kiitos. Ja hyvää itsenäisyyspäivää jokaiselle. Viettäkää rauhallinen itsenäisyyspäivä. Tää oli J-pelaa. Se on moro.